Morjesta päivää. Tänään esitellään spin to pay four way, eli yksi viehe, millä voidaan neljällä eri tavalla kalastaa. Meillä on värisarja tässä tämmönen kirkkaan sävyt, eli pinkki, valkoinen, kirjolohelle ja taimenelle. Tosi tehokas. Vihertävän sävy ahvenkaloille. Purppura, totta kai kuhanappaa siihen ja kylmään veteen moni muukin kala. Ja sitten firetiikeri, jos mikään muu ei toimi. Eli yhdellä vieheellä neljä erilaista tapaa. Ja tämä toimii kirjolohelle, taimenelle, ahvenelle sekä kuhalle. Ja joskus hauki sen saattaa viedä. Neljä tyyliä kalastaa. Perinteinen spintupemalli, liukupaino, taikka sitten me kiinnitetään tämä kiinteästi siimaan, sekä jikikalastuksessa vertikaali tai kesäpilkinnässä, ja sitten talvelle pistetään pilkkikuntoon ja vielä värikoukku tuohon alapuolelle. Soiva peli, ja mikä hienointa, tässä perhossa ei mene pyrstö poikki, eli luonnon materiaalista tehty perho, niin se kestää älyttömän paljon. Ja tässä on kumijalkoja sitten sivuilla antamassa vielä pientä lisäeloa. Nyt käydään läpi, kuinka spin to pay four way laitetaan siimaan kiinni. Eli rakenteeltaan tämä ero normaali spin to paysta sen verta, eli tämä painopää on irrotettava. Se siitä liukuu pois ja koukku luonnollisesti putkiperhossa täältä irtoaa. Ja nyt kun aloitetaan pistämään tämä kiinni, kuvitellaan, että tässä on virvelin siima. Me pistetään se kuten normaali spintupe täältä päästä sisään. Näin. Näitte, kuinka se paino tonne vilahti jo alas. Sitten me työnnetään putkesta läpi. Ja sen jälkeen me solmitaan koukkuun. Täällä mukana tulee kaksi harakoukku, minkä voi sitten kääntää ylöspäin. Pistetään siihen solmu. Perinteinen viehesolmu käy ja kuitusiiman kanssa sitten käytetään palomaario. Sen jälkeen kun solmu on koukussa, pistetään paketti kasaan, eli työnnetään koukku ensin muoviputkeen, käännetään se ylöspäin sillä, että zonkkeri tulee siihen väliin ja sitten asetetaan painopää tuohon putken päälle, se jämähtää kiinni. Nyt tämä siima setappi on niin kuin normaali spintupessa, eli se tulee pituussuunnassa tähän putkeen nähden. Ja tällä voidaan nyt lähteä kalaan. No sitten tässä on toinen tyyli virittää tämä siima paikalleen, eli ihan samalla tekniikalla, mutta tällä kertaa me pujotetaankin siima tästä päälireijästä. Eli spintupe forveissa on myös pituussuunnassa reikä, ja siellä on tosiaan muoviputki täällä messingin sisällä, että se ei hierä poikki. Ja silloin me saadaan aikaiseksi se, että tämä meidän viehe on enemmän vaakatasossa. Sitä voidaan pompottaa syvemmälläkin vedessä sillä tavalla, että se on enemmän vaakatasossa. Tämä perinteinen setappi, niin se viehe on sitten tällä enemmän pystysuunnassa silloin, kun on siima suorana. Jos vaikka jokikalastusta tehdään, niin silloin se ei haittaa, koska vesi on matala ja siimakulma on tämmöinen matala. Mutta silloin, kun ollaan syvemmissä vesissä, niin silloin sen voi pistää tähän vertikaalityyliin. Eli siinä on nyt reikä pituussuunnassa sekä pystysuunnassa, niin siinä saa sitten valita, kuinka sen laittaa. Tällä spin to pay four waylla voidaan myös pilkkiä. Koska me voidaan nyt siima pujottaa täältä pystysuunnasta olevasta reiästä, niin me saadaan tämä perho pysymään poikittain vaakatasossa. Ja kuinka se sitten pilkkikuntoon asetetaan? Otetaan taas siima. Työnnetään se nyt täältä päälireijästä läpi. Näin se tulee alapuolelta. Sitten me halutaankin virittää tähän lisä kolmihara koukku tuonne alapuolelle. Jos on niitä päiviä, että se kala käy vaan pyrstössä, niin silloin me otetaan pieni viehelukko. Työnnetään se samaan siimaa. Sen jälkeen me työnnetään perhosta, tästä putkiperhosta läpi. Solmitaan koukku tänne. Jos meillä on fluorokarboni
taikka monofilisiima käytössä, niin sit käy ihan tämmönen normaali viehesolmu. Ja jos meillä on käytössä kuitusiima, niin palomarsolmu pitää koukku hyvin paikallaan. Seuraavaksi me työnnetään sitten tämä muoviputki tämän messinkin painopään sisään. Viehelukko jää tänne alapuolelle. Me voidaan nyt tähän viehelukkoon virittää kolmihaarakoukku. Elikkä napsautetaan se sinne. Ja mitäs me saadaan? Me saadaan täydellisessä tasapainossa kelluva pilkki. Siellä on värikoukku alapuolella, kaksi haarakoukku yläpuolella. Ja sitten kun tämä on vedessä, niin vesi kantaa tämän pyrstön tähän vaakatasoon. Ja pienellä värinällä me saadaan tämä luonnonkarva elämään ihan älyttömästi. Ja mikä hienointa, sit kun kala koppaa kiinni, jos se on takakoukussa taikka etukoukussa, niin yhden potkaisun jälkeen tämä painoosa täältä liukuu pois. Ja sen jälkeen kala vääntää itteensä tätä etukoukkuu tai takakoukkuu vasta. Mutta silloin, kun kala on hyvällä syönnillä pilkkivesillä, niin me ei tarvita tuolla alapuolella sitten välttämättä minkäänlaisia lisäkoukkuja. Mutta jos tuntuu, että se vaan nyppii pyrstöön, niin tuolla värikoukulla saadaan sitten elo aikaiseksi. Eli tämä toimii silloin, kun pilkitään talvella taikka veneestä. Mutta jos yritetään ihan pohjasta kalastaa, niin silloin tuo koukku on vaan tiellä ja todennäköisesti jää kiinni. Ja silloin, kun me NS pilkitään tai vertikaalikalastetaan ihan pohjassa, niin ottaa koukun pois ja silloin nämä ylöspäin osoittavat kaksihaarakoukut, niin ne ei ole sitten tarttumassa niin herkästi pohjaa. Mutta tällä setupilla tosiaan me päästään pilkille. Sitten joku miettii, että mitäs muita kalastustyylejä niitä oli. Elikkä pilkkiminen ja sitten se perinteisen tyylinen, tällä tyylillä oleva spintupekalastus. Tällä voidaan myös Karolaina- ja Texarica-tyyliin kalastaa. Eli me voidaan napsauttaa kalastaessa tämä painopää liukuvaksi tähän siimaan. Ja nyt kun me heitetään ja kun viehe lähtee vedessä vajoamaan, niin tämä paino menee edeltä karkuun ja tämä perho pikkuhiljaa leijailee siellä sitten irti sieltä pohjasta. Taikka sitten me voidaan kiinteänä leikarin taakse tai solmulla lukita tämä painopää kiinteäksi tänne vähän kauemmaksi. Silloin paino menee aina edeltä pikkasen alempana ja tämä perho sitten tulee vapaasti siellä perässä. Kannattaa kokeilla yksi viehe, joka vetee järvelle, merelle, joelle, kesät sekä talvet. Ja joku miettii, että millä värillä lähtee, niin mitä kylmempää vesi, käytetään purppuraa ja pinkkiä ja veden lämmetessä, niin pistetään sitten vihreätä ja firetiikeriä. Ja sitten niitä välillä vaihdetaan päikseen päivittäin. Mutta kokeile, kato lisätietoja Forveista videon alapuolella olevasta linkistä, taikka kysy näistä lähimmältä jälleenmyyjältäsi. Kiitoksia ja kireitä siimoja.